Ja morjesta vaan kaikki siellä ruutujen takana jälleen. Nyt! Ei oikeesti, hei! Kauhupeliviikkoa jatketaan jälleen Paavon ja Samin kanssa. Ja niin kuin huomaatte, meillä on erittäin häirintynyttä tällä hetkellä meininki. Ja niin, seuraavaksi meillä on... Mikä tämän kauhupelin nimi oli? Mask. Joku mask. Mask Reveals. Mask Reveals. Niin, Mask Reveals is a disgusting face. Ja... Samin kasvo on minulla, koska kamera ei tunnista kasvoja. Sulla ei oikeasti tunnista kasvoja. En. Nyt tunnistaa. Ovathan ne katsikossa. No niin, voi jyskatti. Käsiarvonta, tämä vai tämä? Kuka joutuu vetämään? Paavolla olisi kyllä jo vuoro. Sulla on vuoroa kyllä. Ei vaan hetkeen, mä kyllä pelasin edes. Joo. Eikö yksi? Joo, niin onkin. NYT nyt! Jee! Kyllä! In your fucking face! Mikä? Disgusting face. Mikä? In your disgusting face! Ja mä otan tää venäjäksi tietenkin. Totta kai. Suka! Suka! Pyö! Noniin. Joo, pelaan. Mitä? Pelaa sitä peliä. Onko pakko? Ei. On. No, okei, okay, hyvä. 2 years have passed. Sirkäsen. I've been dying. Joo. I think they're disappointed in me. No pettyneitä me. I am gonna be this husky. I start to feel like I'm a drag for people around me. I decided to spend some time alone in empty house outside the town. Away from the problems. Away from disappointed friends. Disappointed. Soon I realized that it was a bad idea. After a month spent in loneliness, I lost my mind completely. I guess I have grown. I became paranoid. But that's not the worst thing that happened. Something weird happened to this house. Oh man. Today, I found out that the house is surrounded by a grid. It appeared from the nowhere. I tried to get through it, but no luck. I'm locked here, but why? Besides, I feel like I'm alone here. I can hear strange sounds and see things. Oh god, I really need to get out! Okei. Okay. Sitä mieltä oli mun kännykkä. Kappas se on tuolla. Kuoleiden aamun kautta. Niin. Toste ja Akira. Ei. Oletko te ikinä pelannut? Ei, mä en voi käy katsoa mun IG:tä. Ei! Sosiaalipeli. No hei, meillä on tietokone kuitenkin. Mitä? Ei. No need to use computer now! Ei oo sellaista aina, aikaa! Aina on. Aina on. Onko meillä joku... Hyöty aika. Vai niinku pienellä oli sillain... Saas käyttää tietokonetta vain... Minuakin jo sitten on veljen vuoro. Joo, se oli aivan kamaa. Ja sitten vaan ensinnäkin se, että jos sä pelataan peliä, mitä ei voi tallentaa, niin aina on näin. Niin. Pelataan peliä, mitä ei voi tallentaa, ja sitten toinen tulee, että joo, nyt on munkin tullut. Just se, kun sä oot jossain niinku hyvässä kohdassa menossa. Kiva pelata Nessillä Super Mario 3, kun et ikinä pääse jättimaata pidemmälle. Eikö sä ootkin niin hyvä? Ei, aina pitää lopettaa sitä. Mikä se siinä? Mä en tiedä. Tää on tuokin kotoa, koska pikselipeli. Olet rikkonut peili. Kas vain. Ei se tarvitse! Anteeksi. Sitä ei tapahtu. Oikein laatikko. Laatikko kaikkia patteja. Backsess! Backsess! Kirjoja. Joo. Tää todellakin on kauppa. Toistetaan vanhoja juttuja. Ei tää tarvi katsoa, kun yks kauhupeli viikon video. Samat vitsit toistuu aina. Miten niin? Me ollaan hauskoja. Niin. Mitä? Minä olen hauska. Hirvittävä. Wow, tsikka, wow. Ai. Aa, se oli tuolla. Tästä kyllä tulee mieleen just ihan niinku vanhat semmoset hyvät pelit. Just joku Wolfenstein tai Doom tai tällainen. Vai niitä flashlight nyt paljon ees? You get it?
Haet sun päälle. Oh. Siis, millä logiikalla niin... Logiikalla. Niin? Tai on ihan niinku tässä mitään logiikkaa pois. Niin. Niin. Haluan päästä kakkoskerrakseen, niin viepäs tämän avaimen tuolle ulos varasta. No niin. On täällä pihalla mitään siistikirjus, niin mä ehkä... Kuulitko jotain näin? Sisällä talossa on kriittejä. Joku ajotti ikkunan. Täällä voi mennä kyykkyyn tuolla. Mä en tykkää tästä pelistä ollenkaan. Mä tykkään tästä pelistä kaikista vähit. Tämmöset on yleensä oikeesti tosi ahistavia. No on! Tämmöset pikselit. Tällaisista. Koskaan ei tiedä. Niin. Vähän niinku se Kuro oli. Sekin on aivan jäätävä pelata. Voi pojat. Voi se. Periaatteessa me sitä voi taas pelata. Sehän kyllä oli sillä. Ilkikurisesti näyt. Jaha. Mä vihaan tämmösiä, että the clock is ticking, but time means not. Tiket on niinku rimmat. Okei. Okay. Mitä? Hei! 2-1-3-1. Okei, 2-1-3-1. Kokeillaan sitä. Ooooooh. Mikä se teki? 2-1-3-1. 2-1-3-1. It's useless, Gary. Okay. Completely stuck and you can do nothing about it. All your life you've been walking down the downward spiral and this place is gonna be the end for you. Completely stuck. Kaijas! Ihanaa! En ollutkaan. Perus on meikä kattoo peiliin. Taas! Ei kai. Minä yritin. Minä yritin näyttää. Kappas näet. Pendokke. Hei. Oisko mennyt sinne minne? En! Mutta kun päivä! Kaiken logiikan mukaan, että sinun täytyy seurata. Niin pitääkin. No niin. Kun nämä pelit on tyhmiä ja lapsellisia. Onneksi sä oot tyhmejä lapsille. No joo. Ai ei vehittu. Kahan täällä joku nainen käyn. Snoppadekke. Joku on ollut lihava ja paino. Lihava ja paino. Oh fucking fuck farts. What? Joo. Taas täällä. Tää on ahistava näköinen place. Oho. Ei, oliko tossa joku? Tossa. Uit sä oot kyllä potterissa. Ui, magia! Tää pystyy pelata hieno tää koko peli jäännettöistä. Ei oo oikeastaan ikku kans. Kas vain. Si! Se on kasvaja, kukaan ei reagoinut siihen. Miten? Nick Cage. I'm the only cage you need. Do you like the feeling? Voi Nikolas. Häkki. You're dead, Gary. Okay. So on you. Aina on luoma, kun epätoivotunut, että alkaa pelottuna. Jaha. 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 Ohohohoho. Oho. Nyt ollaan ikävyyden rajoilla. Siis tää näyttää just samalta melkein kuin ne muut pelit, mutta tää on vaan pikselistä enemmän. Joo. Onko se itse joku rakentanut? Se on vaan niinku Minecraftin cobblestone. Siis oikeesti. Tämmönen aivan... Täällä on pakko olla jotain pahuutta. Meidän se tukee tuon oman kuolaan. No joo. Tulee vaan mieleen, en tiedä mistä. Niin, niin. Pokemoni, mikä sali se on? Kun siellä on pimiä ja sitten aina taistelee niitten random enkattereitten kanssa. Niin sit joo. Se laajenee sen. Se kuva alas.
Sä jätti silkin takaukaa. Surkka. Ja nyt sä oot triggerin jotain pelata. Ja koko... I don't give a shit about anything at all. I know anything but you, boy. And I say hey. Minä sanon hei. Mitä on mennä? Oh, en mä tiedä. Vaan sinä. Hei. Onkohan tässä lentäjämmän, kun tää menee tämmöisestä? Well, that was happening. Terve Sami, mä en näe sut täältä paavon eestä. Tää on pitkä matka, niin pitää vähän tälleen huutaa. Joo. Mä nyt tänne taukotti. Oh. No jos nyt kerta. Joo. Jaha. Yritänkö kaikki tavatakanoja? Ja pitäisikö mä nostaa vähän tuota kameraa? No niin, se meni jo. Ei tarvi enää. Näin sitten. Minä olisi tainnut pelata tätä. Sekin oli hyvin parempi vaihtoehto. Vain yksi kuvi, joka avata. Mutta et tiedä, minä se jo. Kaapas. Kas vai? Mutta... Mikä tuo tommonen? Et sano kasvoja vai? Sano se! Syy! Come on! Pako otansi. Sans! Kappas vai? Miksi et pidä avaimia omissa tasoissa? Eikö mä venittelen niitä pitkin kyliä jaman? Pitää vaan huono saa kunnossa sen käytäviä. Kun... Niin, ne vaakin tulee katosta. Ja vielä lissä. Mikä piti tehdä sitä vähän? Ove. Miksi mun syntyy? Mitä tää tarkoittaa? Ei feel pretty bad. Ah, we need to open that door. Okay. Tuo kohkaisella. Se tulee jossain vaiheessa aukeamaan sieltä. Tää on joku juttu. Mikä pitää soutaa? Miksi nuo välkkää? Niin just. Vaava. Mitäpä Joona? Kas vain, ovi on auki. Miksi mene sinne? Mene sinne! En ihmeessä. Miksi ihmeessä menisi? Mä saan avaimenko käy tänne ove. Toivottavasti. No joo. Niin, Sami. Niin, kyllä. Ojaa, mä oon Philips. Arvoin kuulee tuot. Ei! Miksi täällä on näin paljon ovia, minne voi mennä? Mikä tää on? Se oli mainittu. Ei mun mitään. Oi tanssimies, jos tulis tässä kriisissä vastaan. Yhtäkkiä vaan tulee perus, jos menee jonnekin klubeilla käymään kuin, niin saa aina pelätä hengiltä. Koskaan tiedä mitä sitä tulee. Tanssimiehen seikkailu. Sellaista kuin on happy on. Kun happy on, alkaa niin tanssimiestä. En usko, että se kannattaa. Täällä on siis joku nurkka. Mutta pakko antaa propsi, että tää on oikeesti ihan niin hyvin tunnelmaa ylläpi, että sä et eri sen. Joo. Halu. This is bad then. No, this is bad. No mitä hyötyä tuosta olet? Oh, viimeinen musiikkiboksi. Se on esimerkiksi viimeinen teknomus. Niin.
nyt alkaa. Miksi on kyllä pitänyt levittää oikein tolleen taholla? Game save! Jaha, kato. Jaha. Tämä on merkki. Back up. En edes yksi katso tää oli, enkä tuota. Kato taakse! Tuo ääni... Olisiko pitänyt vaikka oli juokset? Mistä pää juokset? Word game. Tuo oli hyvin huvittava tuo ääni efekti, kun tossa kuuli. Siis mä niin pelkään. Ei, mut just tämmönen... Löyseripuuli. Osaa tää juosta. Nyt mä osin katsoa taaksepäin. Okei. Eihän sä tiedä, tuleeko se ennen. Joo, se on vaan tommoista savua. Juokse! Juokse! Tää on tää ääniefekti. Tää on tää mun ammoni. Hyvittävää kopinaa. Safe save! Safe save! Game save. Menee valo. Come to the light. This is my pistol. Ooh. Mitä se on? Mitä se täällä? Achievement. Achieved. Maailman hyödyllisimpiä Minecraftissa. No joo. Onko sä niin? Mm-hmm. Kiva. No joo. No okei, se osa vaan sitten tähän. Never give up. Never. I never die! Mitä sä osa laittanut vai jees? Mm-hmm. Loppuu. Totta kai. Nyt alkaa joku Final Fantasy 7 pop-musiikki. Sonyit 80. Meidän täytyy hyräällä jotain pomon musiikkia, koska sä ei kuulu semmoista. Ai! Missä on hyvä? Final Fantasy. Tai sitten Final Fantasy 4:sta. You win the game. Ensi uhoilee siinä ja sitten sun tällä niin. It's all over. I finally managed to defeat my own fears, cleaning up my mind. All this time the grid existed only in my head. My personal demons locked me up here, but I wanna do now I'm free. Free, bitches. Niin on tosiaan. Tekniikka on aina tämän. I've come back to the house and found something that wasn't here before, a letter from my friends there. Not disappointed me, they asked me to come back. Their kind word finally reminded me that I'm not alone at this still home. Fully calm, I step out of the house where just a few hours ago I was suffering my worst nightmare. Finally, I'm coming back and this time I will find a solution. I'm coming home. Eikö tuo ollut sikko? Koti ei ole tää. What the Chukov ed do? Special thanks to... Akisen Pai. Akisen. Not just Mission Pai, Senpai. Ja mitä tämä peli opetti meille? Jos et luovuta, niin pääset ampumaan leijuvia maskeja pistoolilla. Ennen kuin menetet jäljikäs. Se oli ainoa peli, mikä päästiin läpi. Tähän. Niin on. No niin, mutta huomaatte, kuka pelaa. Sami, kuka tossa keskellä on? En mä näe ketään. Mä tiiän.
Perikolla itsensä läpi. Mutta tässä oli nyt tämä video. Katsotaan minkälainen video tulee seuraavaksi. Pelataanko me? Terve! Se oli oikeesti hyvä peli. Se oli ihan mielenkiintoinen.